Noi. Sellainen menopeli. Mikä lyhyt juna tämäkään? Terve! Nyt tää on lähes. Niin, aika vanha kalusto. Niin joo. Mä katon vielä, kun tää lähtee. Joku Fiat Ferroviaria. Joo, tätäkin. Tukenu. Kato, joku Fiatin Ferroviaria on logo, tai joku Fiat. Niin on. Ja kun katsotaan, kun tää lähtee. Joo. Näin lähtee IC962. Meidän kyyti. Joo, kato tätä. Täällä on joku kaapelit ei ole kytkettynä. Joo, ei se mitään haittaa. No niin, nyt ainakin tää jo lähti. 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 Aika siisti. Eikö sitä lähde? Joo.